Moro! Elikkä perjantai ja Mave tulee viettää viikonloppua Raumalle. Ja hyvät on tunnelmat varmaan. Uskoisin niin. Tiina ja pojat lähti Euraan ja katsotaan mitä illasta tulee. Ei vittu, kyllä niinku kestää ihan luvattoman kauan. Jumalauta, kuka tulee? Veno. Moro! Päivää! Hyvää syntymäpäivää! Mitä helvettiä? Miehet leidari. Mut en mä oo vielä 40, Et saatana. oo vielä. Mutta pian on. Joo, ei sitä näkemään ennen sitä. Tervetuloa. Moro! Länsiuutisista hyvää päivää. Päivän aiheitamme ulkomailta. Venäjän kansantasavallan johtaja Butler on paljastunut homoksi. Kotimaasta eduskuntavaalien ehdokaslistaan on ilmestynyt yllätysnimiä Filippiineiltä. Hetkinen. Ja viime hetken puhelutiedonannon mukaan suunnitellun viikonlopun tapahtuman päätähti Mave on joutunut kiireellisen työtapaturman takia aikaistamaan lähtöään sunnuntai-illasta lauantai-iltaan. Tämän johdosta lauantaille tarkoitetut virvoitusjuomat siirtyvät perjantai-iltaan. Hyvää illanjatkoa Länsiuutisista. Saatana. Morjens. Marko Selfikään. Mennään vähän katsoa mitä toi Timo tuo duunaa näin myöhäehtoosta. Kellohan rupeaa olemaan 10:10 ja bileet sen kun paranee. Okei, mä pyydän anteeksi. Mä olen vähän niinku humalas ja kamera on vähän vinnoos. Mut ei anneta sen haitata tahtiin. Siellä se nilkki kaivelee jotain pirulevyjä ja
vaan sillä. Mutta hei, hyvää perjantai-iltaa toivottaa Tinkea. Mave. Nähdään ylihuomenna. Kiitos, hei! Morjes. Humalassa ollaan. Eka pisse kaatui meidän logikirjan päälle. Oi. Ja mä myönnän, mä olen hajottanut tänään yhden liköripullon. Ja se oli alkuillasta. Ja mä en ollut edes humalassa. Ja nyt mä kaasin olutpullon. Ja nyt mä olen humalassa. Mitä tästä saamme? Loistava ehto.